Se jää. Mitä mä just tein? Mitä helvettiä? Nyt menos. Minä pääsen minuuttiin vittu. Ai vittu, se pieras mun päälle. Helvetti. Miten minä pääsen tähän kaupunkiin vittu? Zonattu. Vai yks HP? Reloading. My sights. Down another. Wingman paita. Mitä vittua täällä tapaa? Poraa. Se oli se jämppäri. Sehänkin voi ottaa. Se olisi joku charge. Ha? Tää on herutettu. Mutko niitä mortarit oli? Osuttu sieltä. Yks hitti, kiitos. Oh my god. Yläkerran. Onko se joku biis? Se kuo. Ei osu tarvitun. Pääsikö sä tän?
Hiilaskaveri. No, ettei sisällä. Nähdi kai. Teki heittää. Tiedätkö, jos mukeen siihen, niin mulla on etulyöntiasema. Mä vieläkään näe mitään. Päähän osuttu. Lopata. Ota mun vieres. Juu. Missä on? Toppa. Champion. Good work.